Morjesta. Tänään tehdään tämmönen 3 munan munakas. Yksi. Kaksi. Kolme. Sitten sinistä maitoa, ruokalusikka, 1, 2, 3, 4. Sinne sitten vähän vippuihin sekoitusta ja vähän kaijane pippuihin. Sitten vähän sekoitusta. Pannulle vähän rasvaa. Vähän sipulia. Pientä kuulotusta. Sitten vähän pekonisuikaleita. Todella hyvä pekonin tuoksu tulee tähän. Tämmönen sipulinen. Nämähän voi nyt, moni voi jättää nää pois. Itse laitan vähän vihreitä tonne. Tuollaista jalapenoa. Vähän vihreitä joo. Sitten vähän levyä pienemmälle. Pistetään tässä vaiheessa 2. Sitten laitetaan tää kananmunan sekoitus. Siinä nyt annetaan vähän aikaa olla, niin pienellä lämmöllä, niin jos haluaa vähän nopeuttaa, niin kansi päälle. Ja erittäin hyvä munakas. Pistettiin tommonen kansi nyt tohon noin. Ei tarvi kääntää ollenkaan tavallaan Ui, mikä tuoksu lähti. Siinä alkaa pikkuhiljaa olemaan valmista. Mä en ite tätä lettua käännä ikää. Tosta noin vaan lautaselle. Sit heitetään tosta pari leipää. Pari leipää pannulle. Nyt voidaan pistää vähän 6. pannua, niin tehdään tuommoinen mukava paahtopinta näihin leipiin.
nousta kunnolla toi öljyhän, niin tolleen vähän tota väriä, niin joo, siinä. Siinä. Toinen tulee töihin mukaan. Niin. Semmosenaan, niin siihen vaan pari palaa arkijuustoa. Ei tarvitse enempää. Noi. Kyllä on mahtavat munakkaat. Sitten syömään. Sitten kun ääntä kohti. Oi oi. Kyllä. Nam. Kyllä kelpaa. On kyllä. On kyllä hyvä. Aivan mahtava munakas. Pekoni itsessään aika suolainen. Kyllä. Aivan mahtava. Ei mitään, näihin kuvia tunne on. Se on moro.